No terve! Nyt sitä saa, nimittäin Sisulassen hunajaa. Eli verkkokaupasta löytyy pitäisi tätä herkkua. Pikainen hunajapäivitys tähän väliin. Eilen tuossa tosiaan ja toissapäivänä purkitettiin, lätkyteltiin etikettejä ja näin. Eli verkkokaupasta löytyy tällä hetkellä tätä 350 gramman purkissa ja 500 gramman lasipurkissa. Molemmat siis lasipurkkeja. Puristepulloa ei valitettavasti tällä hetkellä siellä ole. No meidän pitää tilata vähän pullojakin lisää, mutta sattui semmonen etikettimoka. Eli odotellaan nyt vielä tässä uusia etikettejä niihin, niin tässä saattaa nyt hieman kestää. Mutta näillä mennään tällä hetkellä, eli 2 vaihtoehtoa. Ja tämähän on tällä hetkellä nyt tätä tämän kesän vastalingottua uutta hunajaa, joka on tämmöistä hyvin notkeaa, valuvaa, kirkasta, niin sanotusti juoksevaa hunajaa. Mutta tämä on verkkokaupassa vapaasti kiteytyvän hunajan nimellä, koska hunaja alkaa jossain vaiheessa kitteytymään, eli hunajan sokerit alkaa vähän niin kuin muuttaa, kiderakenne alkaa muuttaa siinä muotoaan, muuttuu semmoiseksi karkeammaksi ja pikkuhiljaa jopa sitten semmoiseksi lohkeavaksi hunajaksi. Eli jossain vaiheessa voi kovettua ihan kovaksi ja mähtää. Ja se on hunajan tosiaan luontainen ominaisuus, ei tarkoita, että hunaja menisi pilalle millään tavalla, vaan se vaan muuttaa muotoa. Ja osa tykkää siitä lohkeavasta hunajasta, se on tosi kätevä esimerkiksi teehen laittaa ja näin. Miten nopeasti tämä nyt sitten kitteytyy, niin viikkojen, kuukausien kuluessa. Vähän vaikea ennustaa, aina riippuu vähän minkälaista kukkaa siinä on mukana ja näin. Meilläkin on eriä tässä, niin se voi toki vaikuttaa, että myöskin, että kaikki ei kitteydy yhtä nopeasti samaan aikaan. Säilytyslämpötila vaikuttaa, eli jos pidät vaikka jääkaapissa hunajapurkkia, tämmöistä juoksevaa, niin se käy paljon nopeammin kitteytymään. Eli huoneen lämmössä pysyy kaikista pisimpään tämmöisenä juoksevana. Ja sitten jos haluat, että no minä haluaisin talvellakin vielä tämmöistä juoksevaa, että se pysyisi juoksevana, niin yksi vaihtoehto on, jos ostaa useamman purkin esimerkiksi, niin laitat niitä pakastimeen. Pakastimessa se kitteytymisprosessi aika lailla pysähtyy. Ja silloin kun se otat sieltä sitten purkki kerrallaan, pidät huoneen lämmössä jonkun aikaa, niin se on taas tämmöistä aika lailla juoksevaa. Niin me on tätä nyt 2 vuoden ajan sanonut, että laittakaa pakastimeen, jos haluatte. Ja ainakin 2 vuotta omat testit, eikä ole kukaan sanonut, että kenelläkään ei olisi lasipurkki kestänyt pakastamista. Koska hunajassahan ei ole vettä kuin tyyliin semmoinen 15-17% on se kosteus, niin se ei samalla tavalla laajene ja kovetu niin kovaksi mitä vesi. Eli miten mä nyt sanoisin, se käytännössä menee semmoiseksi niin kuin tosi sitkeäksi toffeeksi, vähän niin kuin semmoinen, olisi semmoinen tosi jämäkkä. Sitten kun sen ottaa sieltä ja laittaa huoneen lämpöön, niin siinä se sitten notkistuu tuossa. Eli sitten voi purkki kerrallaan ottaa, jos on silleen hunajan käyttö, että se purkki nyt siinä menee vaikka muutaman viikon aikana. Niin semmonen. Aikaisemminhan on ollut sitä pehmeäksi kiteytettyä hunajaa myöskin siellä verkkokaupassa myynnissä. Eli käytännössä tällaista vaaleeta, joka sitten on tämmöistä niinku valuvaa ja joka ei kovetu tuon kovemmaksi. Sitä tulee ehkä jossain vaiheessa, mikäli meillä riittää tätä hunajasatoa sinne asti, niin se tehdään silleen, että nyt kun tämä hyvin juokseva hunaja alkaa kitteytymään, niin sitä aletaan vaivaamaan pikkuhiljaa, tälleen niin kuin sekoittamaan, pyörittelemään, liikuttelemaan, jolloin ne sokerin kitteet, jotka on alkanut muuttua karkeammaksi, niin ne siinä liikkuu ja hankautuu toisiinsa ja siinä liikkeenvoimasta niin hienonee hienommaksi. Ja silloin se kiderakenne pysyy semmosena, eli se hunaja pysyy pehmeänä, miten hienoksen sitten vaivaa. Ja monet siitä tykkää, se on varmaan semmoinen kaikista suosituin tuote ollut varmasti tämän uuden sadon hunajan jälkeen. Niin, mikäli hunajaa riittää, niin sitäkin on sitten tulossa. Eli siihen ei tehdä mitään sen kummempia kommervenkkää, ei lisätä mitään ylimääräistä eikä näin vaan ihan vaan sekoittamalla tehdään se semmoinen.
Ja sama juttu, eli mihinkä hunajiin ei lisätä mitään ylimääräistä, ei lisätä mitään sokeria, niin kuin joku on joskus sanonut, että siinä oli semmoista karkeutta siinä hunajassa, että siihen on varmasti lisätty sokeria, niin ei varmasti ole, vaan se on ollut tämmöistä se hunaja, ja sitten se lähtee pikkuhiljaa siitä kitteytymään, jolloin siihen tulee semmoisia rakkeita, tuntuu niin kuin olisi sokeria lisätty. Ei siis ole mikään minun, vaan asiakkaat on minulta ostanut ja on kysynyt, että hän osti joskus jostain hunajaa ja se oli semmoista, että siihen oli varmaan lisätty. Jos on kotimaiselta tuottajalta ostanut, jolla nyt vähänkään on kokemusta mehiläistarhauksesta ja ymmärtää mitä tekee, niin tietotaitoa, niin ei ole sokeria kyllä hunajaan laitettu. Tästä vielä sen verran, että näähän on nyt linkouksen jälkeen laskettu vaan tänä vuonna. Mulla oli tommonen karkea metallisiivilä, mistä laskin lingosta hunajan läpi, eli ihan suurimmat vahamurut tämmöiset jää sit siihen. Ja muuten sitten niin hunajassa voi olla jopa, nyt etenkin kun tää on tämmöistä kirkasta juoksevaa, niin siellä voi olla nähtävillä, että siellä saattaa olla pieniä mehiläisvahamuruusia tai siitepölyn hippusia muruusia, niin se on ihan tarkoituksella sellaista, koska haluan, että se olisi mahdollisimman semmoista käsittelemätöntä, niin kuin mutta on toivottukin, että olisi semmoista. Eli en mitään voimakasta suodattamista tee siihen hunajaan, niin se on sitten tosiaan sellaista. Ja kaikki on ihan syötävää ja näin. En voi sanoa terveellistä, koska ei saa hunajan tuottajana en saa mainostaa hunajan terveysvaikutuksia. Mutta mahdollisimman semmoista käsittelemätöntä olisi. Eikä ole missään vaiheessa hunajia kuumenneltu eikä näin, eli sillä lailla aika lailla aitoa tavaraa. Jos ei vissiin saisi oikein sanoa aitoakaan, mutta korjataan käsittelemätöntä. Näin saa sanoa. Mahdollisimman käsittelemätöntä. Onhan se toki käsitelty, kun se on otettu pesistä ja juttu linkoomaan ja muuta ennen kuin se tähän purkkiin saadaan, niin ei se ihan pesästä, mehiläiset ei suoraan purkkiin sitä hunajaa kannata tämmöisenä. Niin. Vähän käsiteltyä. Joo, sovitaan näin. Mitäs muut? Tämmöisissä videoissa olisi hyvä, kun tekisi käsikirjoituksen ja laittaisi tuohon nyt asioita, että mitä pitää kertoa, mutta me on tämmönen luonnonlapsi siinä mielessä, että tykkään tehdä tätä YouTubea just tälleen. On aina tehnyt. Ja jos joku asia jää sanomatta, niin sanotaan se sitten myöhemmin. Eli höpöttelen aina mitä sylki suuhun tuo ja yritän muistaa asioita. Näillä on mänty ja pärjäilty. Ja ottahan tuo näitä jaksanut kahtoon. Niin ihan jepsukka homma. Joo, no tähän nyt vielä sitten tosiaan, eli verkkokauppa löytyy osoitteesta kauppa.sisulasse.fi. Ja tämän videon kuvauksesta löytyy myös linkki siihen verkkokauppaan suoraan. Ja tällä hetkellä niin otetaan tilaukset ainoastaan vastaan verkkokaupan kautta, eli ei sähköpostitilauksia, ellei nyt toki sähköpostilla saa ottaa yhteyttä ja muutenkin saa ottaa yhteyttä, jos esimerkiksi haluat tilalta tulla noutamaan tai että toimitan kitteille Kesälahdelle hunajaa. Ajellaan tässä kuitenkin viikon aikana varmasti kerran tai useamminkin niin kitteillä Kesälahdella, niin toimituskin onnistuu sitten vaikka jos siinä ainakin keskusta taajama-alueella asuu. Niin silleen ja. Mutta tämmöiset postin kautta, matkahuollon kautta lähetettävät tilaukset, niin vaan sieltä verkkokaupan kautta. Sen takia, että se on hirveän paljon selkeämpi ja helpottaa byrokratiaa meikäläisilläkin, niin on paljon helpompi sitten kirjanpitäjälle laittaa kaikki raportit ja muutenkin, niin sieltä saa tulostettua listana kaikki tilaukset ja postin pakettikortit ja tämmöiset, niin ne pysyy sitten homma niin sanotusti hanskassa. Jees.
Kiitos paljon teille, jotka olette aikaisemmin tilanneet meikäläiseltä hunajaa ja kiitos paljon myös, ketkä tilaatte jatkossa ja kiitos paljon, ketkä ette ole vielä tilannut ja tulette hunajaa tilaamaan. Niin näillähän myö nyt sitten männään. Miepä päivittelen tilannetta. Tässä nyt varmaan tuli tämmöiselle videolle ihan tarpeeksi asiaa. Laittakaa kommentteihin, jos tulee kysymyksiä ja saa laittaa sähköpostillakin ja muita kanavia pitkin. Niin muita somekanavat ja muut löytyy, niin sieltäkin voi ottaa yhteyttä ja puhelimella ja näin päin pois. Mutta kiitoksia videon katselusta, niin palataanpa tuossa. Ei kun morjes.